3, 2, 1, aja! No näin lähti ensimmäinen lähtöryhmä siis matkaan. Siinä ovat 12-vuotiaat nuoret miehet ja 14-vuotiaiden naisten sarja. Ja nyt sitten tulevat nämä 10-vuotiaat kilpailijat tähän lähtösuoralle lähtöpaikalle. Ja heidän lähtöönsä aikaa 10 sekuntia. 25 sekuntia tuon ensimmäisen ryhmän jälkeen. Nyt 4, 3, 2, 1, aja! Näin ovat ensimmäiset sarjat sitten lähteneet matkaan ja seuraava sarja, mitä lähtöihin tulee, tapahtuu kello 11.20, mutta sitä ennenhän mitä ilmeisimmin nämä kaikki kilpailut, jotka nyt ovat lähteneet matkaan, ovat kilpailut suorittaneet. Tulee sitten tämä kirikamppailu. Tullaan todella selvästi nopein kierros. Kyllä nopein kierros menee 2.40 hieman päälle. Ja näin on, että numero 20 Olli Terevä voittaa ja Jimi Aalto hyvä kakkonen. Ja viimeinen kierros poljettiin todella selvästi nopeita vauhtia 2.41, 2.42 suurin piirtein. Ja tässä hyvä kolmonen Jonni Miikka Niemi tänään sarjassaan kolmas. Näin on ensimmäiset sarjat sitten saatu ajetuiksi ja palkintojen jako se alkaa nyt aivan kohta välittömästi. Kilpailukierroksia siis 16. Kierroksen pituus hieman yli 1,6 kilometriä. 30 sekuntia. 20 sekuntia. 15. 10. 5. 4, 3, 2, 1, aja! Näin miesten kilpasarja lähtenyt matkaan. Kyllä se sentään mahtuu tonne. Siinä on nuoria ja vanhoja. Porukka katkeamassa. Saarinen. Sama kuin sitten junioreiden kanssa, kun miehet 18 sarjaa. Ihan hyvä. Joko se linja-auto on mennyt? On, sanoo sieltä nuori väki. Joo, te olette tarkkasi. Hyvä, hyvä. No niin, 10 sekuntia aikaa lähtöön. 5, 4, 3, 2, 1, aja! Näin 16 kierrosta on kilpailua alkanut. 16 kierroksen
kilpailu, SM-sarjan kilpailu alkanut. No niin, ja tällä hetkellä nyt kun kilpailijat ovat lähteneet matkalle, niin siellä näyttää olevan. No niin, ja sieltä tullaankin sitten ensimmäiseltä kierrokselta ihan reipasta vauhtia muuten. 2.50 siitä kun kilpailu lähti käyntiin, että alta 3 minuutin 2.52 ensimmäiseen kierrokseen, 2 minuuttia 52 sekuntia ensimmäiseen kierrokseen. Hyvää vauhtia, 15 kierrosta matkaa jäljellä. Hyvä Katri! Saiko sä enää mainittua sen vedolle sen välineen? Jaksaa Katri! Hyvä Katri! 2.20 eneminen 2,5 minuuttiin. Joo. Ja kyllä on tiukka tämä loppujen ratkaisu. Näin siinä oli, että todellakaan komea joukko pyöräilijöitä, 37 kierrosta edessä. 20 sekuntia lähtöön. 15. 10. 5, 4, 3, 2, 1, aja! No niin, huikeiden suosion osoituksia saattamana tämä Uljars-pyöräilijä kanssa lähti liikkeelle 37 kovaa kierrosta edessä. Joo, ja nyt sitten katsotaan minkälaisia kierrosaikoja tässä unohtui kellokin laittaa käyntiin tällä ensimmäisellä kierroksella, mutta kun se mennään kuitenkin vähän. Joo, täällä käy kuitenkin, että kyllä me saadaan ensimmäiseltäkin kierrokselta tarkkaa aika tarvittaessa jopa 1/1000 sekunnin tarkkuudella. Siinä tulee 2 junioria, varmaan junioreiden voittaja on tässä. Laitteko ne junioreiden järjestyksen? Siinä tuli varmaan 1 ja 2. Tiedä jos yksi ajaa. Ei. Ja kun ei ollut massaa. Just nimenomaan. No niin, nyt Pökälä on kärjessä. No. Jarkko sai kiinni. Joo, se oli pikkasen. Joo. Joonas tippuu kyllä aika nopeasti. Mutta se oli se, tiesi. Harmi, että Tommi ei lähtenyt se illalla laittoi viestiä. Oli vielä kans mukana. Joo. Tommi oli treenannut vähän ja olkapää. Hän oli koittanut rytmivaihdoksia tehdä, niin noita olkapää ei tykännyt. 3 viikon päästä maailmankappi. Aivan, niin sitten ei kannata. Se tilanne, että sieltä on 2 tankkoja kanssa. Siinä on se pikkuryhmä. Takana se seuraava huonolla. Eli Harrin kololta otetaan ero paljon muun kärin ja sen 38 on nyt viimeisenä nyt. Nyt saa mennä. Ihan ajan koko ajan tähän ihan kertaa. Ja siinä tajutaanko kiinni. Täällä mennään varmaan kierrokseen. No
No niin, ja sieltä sitten tullaan maaliin Suomen mestarina. Siinä Kaarman lähti vielä viimeiselle kierrokselle ja hänen jälkeensä maalissa Oskari Vainionpää Suomen mestarina. 12 Juha Kangaskokko tästä kaksikosta aikaisemmin maaliin. Nopein heistä saa SM-hopeaa. Nyt varovaisuutta tässä maalisuoralla. Varovaisuutta maalisuoralla. No olihan tiukkaa,